Tänä päivänä se halvatun pappa polkastiin kään. Jouvalla on tämmönen rodeo suunnilleen. Ja näin lähtö tapautaan ja sinne purtahti Pertti Kärreinen. Tyylikkäästi ja sinne vaan mäkirinteeseen. Jaksaa punnertaa kyllä. Pudonnut Kimmo Kärrintä, ei pudonnut täysvaltion päin. Joo, edellä olevalla on oikeus, mutta näin ohittaa perästä vaan. Rajua menoa. Ensin mittaa. Ja tässä on nyt ylämäessä mahdollisuus. Ja näin! Ja kiipeällä tieltä. No comments. No, rataa putsataan siinä samalla. Ja näin lähti tasainen rintama menemään heti Seija ja Pertti. Ja nyt Kimmo kastuu totaalisesti. Kunhan ei siellä vielä kerran kaikille kiitokseksi.